Repuveden kansallispuistossa Lapinsalmen vaijerisilta käveltiin äsken. Teltat on pistetty pystyyn tänne näin. Mennään viettämään iltaa tähän nuotiopaikalle. Täällä on laavu, missä pystyy syöpyä. Tässä on tämmöinen grillauskatos. Parkkipaikalta tänne on kävelyä 500 metriä. Ei ole paha kävellä. Muutama semmoinen pienempi nousu on, mutta ei mitään pahaa. Aika hyvin pystyy kävelemään normaalikin ihminen, kellä nyt jalat toimii tänne. Tossa on tosiaan grillauskatos, missä pystyy istumaan iltaa, tekee ruokaa ja tänne pystyy tilaan taksinkin ja taksivenei. Tuossa on ulkona nuotio paikka, missä pystyy olemaan. Huomenna kävellään ketulenkki. Siellä on tommonen vaijerilossi. Tässä on myös ruokailupaikka. Tuo on tosiaan puuliiterit. Ihan komea paikka. Juhannuksena varmaan tullaan kävelemään tää kokonainen lenkki, mikä tää on 24 kilsaa Oskun kanssa. Yövytään pari yötä varmaan teltalla jossain.